Oikein mukavaa perjantai-päivää kaikille armaille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Täälläpä on kuulkaas jo. Pimpeli Pompelsonit täydessä vauhdissa. Hundred Jörmelös on startti. Ja toivotaan, että tässä nyt jotakin mukavaa tapahtuu, mutta ei se aina tapahdu. Mukavasti nämä hommelit, toivotaan. Itse asiassa tuossa viikolla aiemmin odottelin henkilöä X kaupasta ja siinä odotellessani niin kännykällä vähän kopasin semmosen todellakin minimalistisen parinkympin kopaasun. Ja juurikin tätä kyseistä kolmisilmäistä kaveriamme pelasin. Niin pikkunen semmonen kärvähys tuli. Ei mikään megalomaaninen, mutta kumminkin. Olikohan se 40 sentin panoksen parikymppi talletin. Niin. Ihan semmoinen kumminkin ok. Wildi Viilto, jotakin hyötyä olisi, koska ei olisi ollut toi luhari tulossa. Minäpäs nappaan tähän kuvaan teille, kuulkaas, niin näette, minkälainen luikahdus sieltä tuli. Semmonen. Semmonen pieni mällykäinen. Otetaan vielä parikymmentä tähän ja sitten vaihdetaan peliä. No, tämä ei kyllä nyt johda oikeastaan yhtä minnekään. Muuta kuin siihen, että minä käyn hakemassa nyt kuulkaas vissyvettä jääkaapista. Pieni hetki. Eipä oikein suahdellut kunnolla. Pääsen jeukottelemaan. Eukko. Onpa hyvä. Hartwall Novelle, kivennäisvesi sitronelle. Wildia vähän. Joo, nyt on Wildi Wildi ja se on karka. Kyllä, ihan karka. Jep. Meillä on kuulkaas Kraga tulossa ja tuplapinkit myöskin. Ei taidakaan olla. Neljän kimpat, mutta ne on tuolla reolassa. We do not have a lot to. No, this is a troll. Pinkit tulee tuolta. On se karka. Kaksi voittoa, eikö tarvitse? Mutta! No, oranssihan siellä. Ei. Taiden riittävä. Ui, sieltä! Naps. Hei! Viikonloppupelit! Taas kerran! Ja mikä se on se peli? Ei, siitä ei vaan pääse yli eikä ympäri. Mikä se on? Se on tämä rakas ystävämme. Joka kerran.
every single time. Saldohan on melkein tuplattu. Eikä kovin kaupaa kerätty vielä pyörittelemään. Kyl. Semmonen vesseli se on tämä krakantutsi. Anteeksi. On hapokasta. Mikäs se oli tämä... Tämä. Mikä kokeili sitä? Hetkinen, yrittikö se mehua juoda vai mitä se joi? Mehujamme vai mikä on liian hapokasta on? En minä muista, joku se. Sitten vielä ekstra tarkistuskiekat. Ja nyt tähän sitten. Älä vie pois sitä viimeistä. No totta. Mut nyt jos on Wildy... Ei kun Ankesta, mä olin ekaa tämän. Lupaan. Juu. Nyt Wildy Viito, niin se on aivan miljardin prosentin varma karhi. Kiitoksia. Otetaanpa tämmönen karkan sekoitus. Kunnon pötkyn tuonne. Joo, käy vähän muitakin pelejä kopasemassa. Mitäpä tuumoo Kaikan Tunes? This is a React Tune. Over the years, the React Tunes have grown in popularity. But now, they're growing on the grid. They're getting bigger than ever, and we're not sure when they're going to stop! They're getting so big! Whoa! We have to call them... Gigantoon! Kyllä toi on katsottava ja kuunneltava. No annan 60 sentillä. Jaha, täällä ollaan... Vähän niinkun... Latailemassa ilmeisesti akkuja perjantai-iltaan ja yöhön, niinkö? Voimajuoma. On muuten hyvä. Todella. Tai hyvä ja hyvä, mutta... Sanotaanko, että hyvä, tommonen... janojuoma. Tokihan se vähän sekaa jotain muuta laitteista. Voisi olla vielä pikkusen parempaa. Esimerkiksi nempparia. Nemiroppia. Niin ja hei, sitten saattaa olla tämä käväsen tuolla vähän pizzaostoksilla myös. Ja sitten laittelen tämän pimpelikompelipätkän perään pienen pizzapätkän myös. Siinä muuten tuli P-tä aika paljon. Pizzapätkiä on myöskin toivottu. Niin, katsotaan. Kyllähän tuo pikkusen ehkä tuosta kiekkohammasta kutitte. Nyt tästä näin maksimit 4000 kertaa panos. 2400 €. Sieltä tulee. Noin. Mutta oikeastaan sitten muuta. No noin vielä. Ei, viitte. Nope. Siitä lähtee keskeltä noin. 24. Kyllä nyt on semmonen juttu, kuulkaa pas, ystävät toverit, että Kaikan Tunesi on latailemassa todellakin akkuja sitten iltaa varten.
kerta kaikkiaan. Minnekään. Siitä vielä yksi spinneroinen ja haittaa muille maille sen jälkeen. Nyt päästiin 25 päihin. Kerta kaikkiaan. No. Yes. Gates of Olympus. 60 senttiä. Niin, tässähän pystyy ostelemaankin näitä. Tätä mä nyt en oikein tiedä, että onko tästä nyt sit oikeesti mitään hyötyä. No, kokeillaan. Parikin tää kiekko. Äänet taittaa olla poissa päällä. Kolme ei riitä. Tarvitaan 4. We need 4. No. Nyt tiputa semmonen kerroinmollukka sinne. Kerroinmollukka. Come on. 100x. 100x. 500x. Tiputa. Tiputa. Oi perhonen. Nyt kun olisi tiputtanut vaikka 100x. Tämä tuple pinta ja ylhäällä oli pinta aika hyvä. Tähän pystyy tipahtamaan semmosia kerroin systeemeitä ymmärtääkseni ja muistaakseni. Elikkä tää tuple pinta ylhäällä mahdollisimman korkealle ja hyväksi. Ja sitten se kerroin mollukka. Tai miksei vaikka useampi kiinni. Just tämmönen. 6x. Nyt kun otan näin pikkuna tää tumpleviin. Miettikää sinun, oli se 8€. Ja olis tipauttanut vaikka 500x. Tai ei se olisi voinut kyllä tiputtua, jos tässä on 5000 kertaa panos niin kuin maksimi. Elikkä lasketaanko se nyt sit sen 60 sentin vai tämän 75 sentin mukaan. Anyway, ymmärrätte pointin. Mahdollisuudet on aika mukaviin. Mällykäisiin tässäkin pelissä. Laitanpa vielä 10 ja sitten vaihtaa peliä. Noniin, ja nyt tiputa semmonen kerroin. Silloin kun tää heilauttaa sitä saukoa tai tuota yhtä, niin silloin tipahtaa aina kerroin. Kolmeen kytään jyröillä. Jäi. Uutta peliä kohti. Nyt on semmonen peli nimittäin, että en ole kyllä tätä pelannut ikinä. Voisin melkein näin väittää. Feature Pet. Okei. Tiedänkö tämän saa poistaa? Tämmönen peli kuin Holy Hand Granada. Täyttäänpä 25 kiekkoa. En oo tätä kyllä muistaakseni pelannut ikinä. Mielenkiintoisen näköisiä
hahmoja näkyy tuolla ruudussa. Kyllä se on semmonen juttu, että ainut ja oikea peli on kolmisilmäinen tuttavamme. Näin se vaan on. Nyt tehdään tämän jälkeen sille, että Wild Frames siinä 60 sentillä parikymmentä kiekkaa ja Reactoons kakkoseen pistetään parikymmentä ja sitten backiin tonne. Tosissaan sitten viimeisenä vielä Krakantuutsia. Reactoonsia. Tuutuutsia. Sitten pistetään pelit poikki. Liikenteeseen. Ja saattaa todellakin olla, että pientä pizzapätkääkin pörähtelee. Wild Frames. Wild Frames. Kummako ääni oli? Seksympi. Näin, noin ja siitäpä ei kun menoksi. Ai ai ai, kolme ei vaan riitä. Ei, joten ihme ettei tökänny siihen. Voi että kun ois vähän parempi ollut. Neljä suija. Ei nää minnekään. No no no. Silloin kun täällä on valmiina noita wildeja, niin silloin se wild. Kardi. Esimerkiksi tähän näin. Oh. 7000 kertaa panos on maksimi tässä. Mitähän se vaan maistus. Tai nyttenkin tähän näin lisää vaihtoja. Kiitos. Ois kelvannu. Joo. Ja sitten kuulkaapas Reactoons kakkosen pariin. Siitä noin. Noin ja parikymmentä kiekkoa. 5083x panos on tässä näköjään. Maksimit. Nyt sitten vierekkäin ei konnektausta. Ne konnektaa. Ei mitään. Murmat. Checkkauskiekat. Nyt silleen, yksi. Mikäpä muukaan kuin pieni pirulo. Nyt sinistä konnektaalta ylös tähän näin. Hyvä. Uuteen nousuun. Näytän nyt, että nämä tarkistuskiekot. Ja nyt vierekkäin ei konnektaalta. Sieltä vaillit yhden. Teasing is real, guys. Teasing is real. Yks. Ja energiaa.
Anna nyt Wildia sen ylös, kontaktaus. Ei mitenkään, 7 euroa. Tiputon nyt, no vielä sieltä yksi. Easing is... Ei jaksa karkkaa paljon muuta. Annapa siihen nyt. Pikku kältästä. Ah. Vielä. Vieläkö päästään uuteen nousuun? Joko nyt? No niin. 9 jyröä. Kunnon kaivo meidän poikille. Sitten viimeisten hitaidenkin. 80 senttiä. Pikaspinnit pois. 20 ja... Ei kun menoks. Joo, ei tää nyt eka spinnillä kattokaa. Ois ollut niin makosa. Niin makosat hehkumiset tuolla. Siinä olisi ollut chanssi first spin Gargantuuniin, kun olisi tuohon keskelle löräyttänyt. Hetki. Niin, ei tässä nyt aloitusbalansissa ollaan, että ei mitään hätää. Elikkä siinä mielessä niin ihan ok tilanne. Olisi voinut olla huonompikin. Olisi ollut balansa nolla. Mutta ei nyt mitään mainittavampaa mällykäistäkään kyllä luikahtanut. Joskus se tuossa ilmalla sitten törähtelisi ihan kunnolla. Kyllähän tuohon jää vielä hyvä pyörittelysaldo. Niin. Juu, ei tämä ihmeellisempää. Tämmöset pelit kulkaas. Tällä kertaa ja sitä pizzapätkää tässä mietin, kyllä mä ehkä sen saatana. Semmosen pienen. Joko nyt? Tää ei varmiin. Annapa nyt tähän loppuun Wildiviito meille siihen. Kiitoksia. Kerta kaikkiaan minnekään. Ei. Kiitoksia Wildiviilosta, tietenkin. Ei. Siihen jäi. Niin. Joo, se pizza-video, niin se kyllä ehkäpä saattaa tulla tähän loppuun. Jep. Tämmöset kuulkaas pyörittelyt tällä kertaa todellakin ja palataan ensi videolla sitten astialle uurelleen. Toivottelen kaikille äärimmäisen mukavaa viikonloppua. Tästä se ei lähde kyllä kaivamaan mitään. Mukavaa viikonloppua ja ketkä pelailette, niin suuria voittoja teille. Tää pitäis saada. Emme saaneet. Ottakaa mahtavia bonareita, älyttömän upeita kotiutuksia ja näin ikkäästi. Final spin. Vähän alemmaksi tuosta noin, niin olisi tullut lisää paideja. Eurolla 90. Gargantuunsi näytti taas kerran, minkä takia on paras peli, mitä löytyy.
koko ajan on semmoista pienen pientä. Pientä tekemisen meininkiä. Näin on, näin on. Joo, katsokaapa. Mutta. Mä tiesin. Se saattaa kuulkaas olla, että iltasella kunhan minä pyörittelen reaktuunssia, niin sieltä kyrvähtää ihan huolella. Ei tää video vielä loppunutkaan. Nyt loppuu. Kiitoksia kaikille, tämmöset pelit tällä kertaa ja suuria voittoja, megalomaanisia bonareita, mahtavia kotiutuksia kaikille, ketkä pelailette. Urrrr!